Tulkaa kattoo mulla. Mä teen kännykkävideota. Mutta tää kyllä kuuluu tässä. Et sä kuulu, ku käykää chillaamassa TikTok-aikaa. Bleedet, saat 200 tonnia jos käyttää. Oota bro, hetkinen. On äysin paskaa tuolla ulkona. Eikö chatti oo paskaa tuolla ulkona? Mikä toi ase tuolla? Tuohon paska-asetta. Oota kun mä et koske muhun. Vois joku bro, oota hetki. Millä mä kuvaan oikein? Kertokaa mulle. Tähän liimat taisi tähän kiinni ja mun pää olisi ees. Siis kattokaa mun very good ääni. Kattokaa mun näppis, kato. Näppiksen esittely. Eikö ookin hyvä musiikki? Mä oon niin hyvä piulusoittaja. Onks mun ohjain likainen? No on tosta vähän. Siis mitähän mä löydän täällä? No. Voit sä jakaa tän mun liven vaikka sinne 3A ja 3 perseryhmää? No odota. No moro katsojat, mä lopetan tän videon. Mä tuun ihan kohta tekemään uuden videon. Moro.